Check it out. 2019. Joo. Se on muuten kolmella jaollinen. Kyllä. Se tekee 673 nallekarkkia per naama. Aika paljon. Okei, paljon. Sit mennään. Jaetaan nallekarkit tasan. Oh. Kaikille hyvä mieli. Levo, joka näinkin. Kappas vaan. Eikä mikään jäänyt harmittamaan. Hymy kääntyy supieli. Mun täytyy nyt jakaa tätä teille. Ei elämässä mene aina nallekarkit tasan. Toisilla on paljon, toisilla ankeampi kasa. Ei tarvi enää nallekarkkeja kankeasti jakaa, jos jakolaskun huipulle nyt kampeatkin jalat. Parilliset luvut aina jaollisi kahdella. Siispä vikat numerot on pakollisi kahdella. 0, 2, 4, 6, 8 on vaihtoehdot. Opettele nämä, niin on takkerakko aito nero. Luku 3, enemmän laskettavaa. Monet sukupolvet on jo tienneet selvän laskuttavan. 555 on sulle mahdollinen ongelma. Lasken numerot yhteen 15, jaollinen kolmella. Sitten level 4, vähän paradigmaa muutelkoon. 4 jaollisuuteen tarvit 2 vikaa numeroa. Jos niiden kahden luku onkin jaollinen 4, lukukin on riittä tämän katsominen pelkästään. Jaetaan nallekarkit tasan. Kaikille hyvä mieli. Eikä mikään jäänyt harmittamaan. Hymy kääntyy suu pieli. Mä solmin näistä räpin koko sitoen taidolla. Jos viimeinen luvun numero on 5 tainolla. Se on jaollinen 5, no eipä kestä kiitellä. Kun jakolasku sujuu, niin ei tarvi enää riidellä. Te 6 jaollisuus, sitä lasket liikaa. 2 ja 3 keste on tarve chiikaa. Siis hinta on jaollinen, 2, 4, 3. Voit huoletta suorittaa taas kuten Pekka Lusuksen. 7 on tosi paljon hankalampi. Helpommin kai opettelis rumba taikka lampadankin. Mutta jos vielä liikkuu lanteesi kun rautakankin. Mieluummin kai opettelet sä nyt selvin sanan parsin. Kerron numero vika sit hei kahdella. Helppoon, niinku tikkarin veis lapselta. Vähennä se jäljen jäävien numeroiden luvusta. Katsoja koko 7 sen sitten käyty kurusta. Jaetaan nallekarkit tasan. Kaikille hyvä mieli. Eikä mikään jäänyt harmittamaan. Hymy kääntyy suu pieli. Nyt viimeisenkin säkeistön jo vuorosanat puhun. Jos 3 viimeistä numeroa muodostavat luvun, joka on 8 jaollinen, on myös vanha luku. 8 jaollinen ja laskut alkaa sujuu. 9 jaollisuus, laskusääntö lohkottuna. Laskettava yhteen on se numeroiden koko summa. Jos 9 sen jakaa, tiedät vastaus selvä on jo. Sulla voi toistaa monen kertaan sama, niin siitä tarvii nolostua. 10 on helppo, jos vaan on lopussa 0. Otetaan 11 vielä, koska no koulussa ollaan. Vuorottelen numeroita miinusta ja plussaa. Lasken lopusta alkuun luokan primus saadaan susta. Tasan menee kaikille kai viisaimman nallekarkit. Epäreilu jako on kuin piha ilman saade. Tai ite pitämällä jatvan riita isät rakeavi. Siispä jatkossa voit muille vippailla naveasi. Jaetaan nallekarkit tasan. Kaikille hyvä mieli. Eikä mikään jäänyt harmittamaan. Hymy kääntyy suu pieli. Jaetaan nallekarkit tasan. Se on helppo. Kaikille hyvä mieli. Nyt kun sä osaat jakaa, niin jaappa tää video kavereille. Joo, täytyy jakaa. Eikä mikään jäänyt harmittamaan. No yksi juttu kyllä jäi. Ai mikä? Hymyyn kääntyy suu pieli. On semmosiakin lukuja, jotka ei vaan oo jaollisia millään, mutta täytyy tehdä niistä alkuluvista sitten joku ihan oma videonsa.